Terve ja tervetuloa uuden videon pariin. Minun nimeni on Kai Nyyssönen, eli Foto Nyyssönen, ja tänään puhutaan näistä Lightroomin uusista maskausominaisuuksista. Maskaustahan tarvii, jos haluaa kuvan tietyllä alueella vain tehdä muutoksia, niin pitää maskilla värittää se alue tai merkitä, ja nyt tämän maskin vaikutusalueen alle sitten tulee ne muutokset. Ja tuossa viime kuussa, nyt eletään marraskuussa, niin viime kuussa tuli Lightroomin isompi päivitys. Lightroom 11 toi mukanaan muutoksia näihin maskausominaisuuksiin. Kyseessä ei ole siis sinällään uusi juttu, mutta uusia parannuksia ehkä on tullut siihen, ja miten ne toimii, niin niihin pureudutaan nyt sitten tässä videossa. Videosta tulee pitkä. Laitan videon aikaleimoja, että voi hypätä sopivaan kohtaan, niin sopii kiireisille ihmisille. Mutta sitten jos haluaa tämmöisen yleiskattavan kuvauksen tai on muuten uusi juttu nämä maskit, niin sitten kannattaa tietysti katsoa ihan alusta loppuun ja vaikka monta kertaa. Hyvä. Mutta mennään katsomaan, miten nämä maskausjutut toimii. Ja muutaman esimerkkikuvan avulla niin siirrytään tänne Lightroom ja nimenomaan Classic-versioon. No niin, nyt ollaan täällä Lightroom Classicissa ja vielä tuolla Develop-moduulissa. Ja kun siirretään katse tänne histogrammin alapuolelle, niin tänne on tosiaan tämä nappuloiden määrä vähentynyt ja kuvakkeetkin on hiukan muuttuneet. Ja nyt tosiaan niin nämä maskaustoiminnot on kaikki yhden painikkeen alla. Ja jos napsautan tuota, niin tähän alle aukeaa paneeli, jossa on lueteltu sitten nämä kaikki, mitä nyt voi tässä uudessa versiossa maskata. Ja aloitetaan tuosta Select Subject. Yes. Eli jos kuvassa on joku hahmo, tunnistettava selkeä hahmo, eläin, ihminen, niin sitten tällä napin napsautuksella saa sen siitä valittua. Ja joskus Lightroom onnistuu hyvin, joskus huonommin. No mikä muu nyt heti ensimmäiseksi pistää silmään, eli tähän mitä tähän aukesi nyt tämä paneeli, niin tämä on tietysti vanha tuttu, samat säädöt kuin aina ennenkin, tuonne on tullut uusi tämmöinen valinta. Ja sitten on tullut uusi tämmöinen ikkuna. Nämä kaikki selvii tässä videolla, mutta ensin käyn läpi nämä kaikki erilaiset maskausvaihtoehdot ja sitten mennään eteenpäin. Mutta nyt siis henkilön tai hahmon valinta. Ja nyt huomataan, että Lightroom onnistui valitsemaan sen hahmon sieltä, mutta myös jotain ylimääräistä. Eli tähänkin tuli tämä maski. Maski näkyville. Jos O-kirjainta painaa tuttuun tapaan, niin huomaa, että missä se on. Sama voi tehdä tietysti täällä. Overlay on se maskin nimi nyt tässä Lightroomissa. Jees. No, tässä ei ollut nyt sen kummallisempaa. Hahmovalinta. Nyt pitäisi tehdä sitten jotain temppua, jos halutaan tämä karahka pois tästä. Palataan siihenkin tuonnempana. Otetaan seuraava kuva. Siellä on hahmo. On valmiiksi avattuna nyt tämä, koska hyppäsin kuvasta toiseen, niin tämä paneeli ei auki. Otetaan tuolta Select Subject. Ja aika hyvin taas. Nyt on muutama kivikin lähtenyt mukaan, ja tässä se nyt näkeekin aika kivasti, että miten hyvin se Lightroom tässä onnistui. Jees. Hypätään seuraavaan kuvaan, missä voisi olla henkilöitä. Siinä on kaksi henkilöä, katsotaan. Nyt on aika iso kontrasti täällä näin henkilöiden välillä, että ehkäpä toimii paremmin. No nyt toimii aika hyvin, eli tässä ei oikeastaan, jos oikein lähdetään niin kuin tarkkaan tutkimaan, niin ehkäpä tuolta pipon tupsu pitäisi vielä paremmin saada mukaan, mutta muuten oikein hyvin onnistui tämä Lightroomin valinta. Hypätään vielä yhteen tai kahteen kuvaan. Katsotaan, mitä tapahtuu, jos on kissa. No nyt tässä on kyseessä kuva, mihin on tehty aikaisemmassa versiossa jotakin maskauksia, niin sen takia tämä ikkuna aukesi täällä valmiiksi. Ja täällä myös näkyy sitten, että mitä maskeja sinne on tehty. Eli ei haittaa, vaikka vanhalla versiolla on tehnyt jotain maskeja, niin sitten kuitenkin pääsee niihin käsiksi myös. Mutta nyt koska tästä puuttuu ne valinnat, että mitä lähdetään tekemään, niin uuden maskin lisääminen pitää tehdä tämän painikkeen kautta, eli Create New Mask. Ja täältä sitten Select Subject. Ja aika kivasti se sai valittu. Toki taas on vähän ylimääräisiäkin juttuja. Mutta ihan mukavasti onnistunut tällä kertaa taas tuo Lightroom. Ja se maski tosiaan jää tuonne sitten näkyviin.
Otetaan vielä yksi kuva. Siirrytään lintuihin. Samaten tässäkin kuvassa jotain aiemmin tehtyjä maskeja. Jos hiiren jättää vähäksi aikaa maskin päälle, niin näkee, että mitä siellä on. Mikä on se vaikutusalue. Me on tosiaan vihreä nyt tuo korostusväri, mutta palataan siihenkin kohta, että miten sitä voi vaihtaa. Ja taas Create New Mask ja Select Subject. Ja aika hyvin se koskikara sieltä löytyy. Eli toimii aika mukavasti ainakin omasta mielestäni. Yleensä joutuu aina pikkasen sitten säätämään sen valinnan jälkeen, mutta näin. Eli nyt on tämä hahmon tai kohteen valinta käyty läpi. Siirrytään seuraavaan, eli taivaan valintaan. Otetaan taivaan valintaan niin semmoinen esimerkki, missä on taivasta, ja käydään samalla tavalla. Nyt tosiaan, kun äsken lisäsin tänne jo tämän hahmon valintamaskin, niin tuolla se näkyy, niin nyt taas tällä Create New Mask -painikkeella niin otetaan tuo taivas tuolta mukaan, ja katsotaan, miten hienosti se sieltä. Ja nyt täytyy kyllä sanoa, että aika upeasti se toki tänne oksien väliin on jäänyt alueita, mutta aika hienosti se kyllä sen saa valittua. No jätetään se kuva onnensa omiin, tai siis varaan. Seuraava kuva tässäkin on aika selkeä tämä taivas. No tässä kuvassa ei vielä ole mitään maskeja, joten otetaan tuolta suoraan täältä paneelista se Select Sky. Ja taas ihan oikein mainiota työtä. Tuonne on jäänyt vähän alueita, mitä voisi sitten parannella. Ja hypätään seuraavaan kuvaan. Taas meillä on kuva, missä on jo maski valmiiksi, eli painetaan täältä ja Select Sky. Kohtalaisen hyvä onnistuminen täälläkin. Ei voi valittaa. Taas meillä on kuva, missä ei ole maskeja ennestään, joten tuolta. No tässä ei tarvitsisi oikeastaan mitään korjauksia edes tehdä. Noin niin kuin tältä etäisyydeltä tarkasteltuna. Sitten meillä on Raunio kirkko, siinäkään aikaisempi maskeja, joten tuolta vaan napsua ja huomataan, että aika hyvin se taivas tuli valittu lukuun ottamatta sitten ikkunan aukosta näkyvää pientä palaa taivaasta. Sen voisi sitten lisätä ja se tullaankin lisäämään tässä videolla. Etiäpäin, sanoo mummo lumeessa. Taas aika ok, pikkas on tuolla vuorten huippuja tullut myös valittua. Mennään vielä eteenpäin. Nyt meillä on tämän näköistä, missä on vähän heijastusta. Ja se ottaa tuon auringonkin tuolta mukavasti mukaan, mutta muuten aika kivasti onnistu. Taas tässäkin. Ja jatkuu. Ja miksi näitä nyt kaikki kuvat pitää käydä katsomassa tämän taivaan valinta, niin ihan vaan siitä syystä, että huomaatte, että joskus onnistuu paremmin, joskus huonommin. Ja tässä ei ollut aikaisempia maskeja, niin sehän meni tuolta. Ok, sanoisin minä. Mitäs tänne kuuluu? Create new mask ja Select Sky. Loistavasti valittu. Ehkä lipputankokin tuli mukaan. No se on helppo poistaa. Entäs jos ei ole taivasta? No silloin kelpaa näköjään seinätkin. Otetaan vielä tuommoinen hankala, missä ei taivasta edes ole, mutta ehkä se jotain taivaaksi täällä tulkitsee. Haha, ei voi löytää taivasta, eli jos tulee tämmöinen ilmoitus, niin sitten se tekoäly antoi nyt tässä kohtaa periksi, mikä oli kyllä ihan viisas päätös, koska ei tässä taivasta nyt olekaan. Ok, ei siis tarvitse tuostakaan hätääntyä. Hyvä, no nyt ollaan käyty taivaan valinta, ja lähdetään seuraavaksi sitten käymään näitä muita työkaluja läpi. Ja aloitellaan taas jollain toisella kuvalla, eli mennään tänne vaikkapa ensimmäiseen kuvaan. Eli hahmon valinta, taivaan valinta, ne on täällä nyt molemmat valittuna. Jatketaan matkaa, ja sivellin. Sivellin toimii kuten aina aikaisemminkin, eli tästä kun napsautan, niin tänne aukeaa siveltimeen liittyvä paneeli, jossa on siveltimen koko, liukuman suuruus, sitten se flow ja density. Nämä toimii kaikki samalla tavalla kuin aikaisemmassakin versiossa. On myös automaski
Ja nyt uutena on tullut tämä invert. En ainakaan muista, että semmoista inverttiä siveltimäs olisi sulla aikaisemmin. Jos nämä säätimet ei näy, niin täällähän on sitten kolmio, mistä ne saa napsautettu esiin. Tehdään nyt tämmöinen taiteellinen maskaus. Tuollainen. Ja tässä nyt ei oikeastaan sen kummallisempaa. Toimii siis ihan samalla tavalla kuin aikaisemminkin. Invertti on kyllä ihan kiva. Voi tehdä just sen päinvastaisen. Ja tosiaan niitä automaski sitten, jos pitäisi vaikka housut vaan valita, niin kannattaisi ehkä ottaa automaski päälle ja sitten vaan täältä maalailla sitten lilaa, niin se sitten voi vaikka ihan tämmöinen napsutellakin, niin se poimii sitten saman olosia. Niin tässä tulee aika kiva ihan näinkin. No tänne tämä maski rakentuu nyt parasta aikaa, että siveltimellä voi tehdä. Sitten jos huomasi, että oho, ei tota pitänytkään tehdä, niin sitten täältä voi napsauttaa tuon erasin päälle, eli pyyhekumi, ja sitten lähtee. Ja pyyhekumin kokoa ja sitä pehmennystä liukumaan voi siinä kanssa säätää. Jees. No sitten se siveltimestä. Otetaan seuraava kuva, ettei kaikki tule yhdelle kuvalle. Eli otetaan täältä seuraavaksi tämä linear gradient. Eli tämähän on se asteittainen suodin. Napsautus siihen ja sitten vedetään. Nyt sekin on tietysti hyvä huomata, että nyt tosiaan kun tässä on aina tämä peittoväri eli overlay päällä, niin en ole nyt tehnyt mitään muokkauksia siis näille maskien kohille, vaan nyt vaan esittelen näitä erilaisia maskeja. Asteittainen suodin on täältä punaisesta täplästä tuonne harmaaseen tai vaalean harmaaseen täplään, niin se on täällä se 100% vaikutus, että se lähtee tippumaan lineaarisesti tänne nollaan. Ja keskeltä voi ottaa kiinni ja siirrellä sitä. Täältä palleroista voi sitä liukuman laajuutta säätää, miten jyrkkä se liukuma on tai miten pehmeä. Tuolta voi kallistella. Kallistella voi myös täältä. Ja sitten Option tai Alt-nappula pohjassa, niin saa myös sitä siirrettyä niin, että se 50% alue pysyy ikään kuin paikalla. Täällä nyt ei muuta täällä paneelissa löydy sitten tähän kyseiseen maskiin, mutta kuin tämä invert. Eli se kääntää sen vaan sitten toisinpäin. Senhän voi kääntää toki täältä vetämällä. Kun vetää vaan yli, niin se kääntyy. Eli sekin on mahdollista. No, invert-toiminto, kun on muissakin, niin miksei tässäkin. Tehdään vaikka tommonen valinta nyt sitten tähän ja pikkasen kallistellaan sitä. Jatketaan seuraavaan kuvaan, otetaan parilla kuvalla tämä. Ei tarvita tähän nyt sen enempää. Tännekin lisään tämän asteittaisen ja veän tänne. Vaikka näin. Siinä ei sen kummallisen. Hypätään seuraava, eli säteittäiseen suotimeen. Ja otetaan vaikka tämmöinen kuva. Ja ajatellaan, että haluaisin vaikka tähän nyt semmoisen säteittäisen suotimen. Niin taas Create New Mask ja Radial Gradient, eli säteittäisen suodin. Ja keskikohdasta kun lähtee vetämään, niin saa yleensä aika kivaan. Nyt täällä taas, mitä täältä löytyy sitten tähän maskiin liittyen, niin täällä on tämä feather. Eli pienemmäksi tai sitten täällä näin suuremmaksi. Sitä samaa voi tehdä täällä punaista täplää siirtämällä. Säädin liikkuu, invertti löytyy. Ja sitten vielä mikä on kiva, niin se kallistelu. Eli tämä ei oikeastaan muuttunut juurikaan siitä, mitä tämä on ollut, mutta pikkasen ulkoasullisesti on tullut muutoksia. Jees. No, tää lienee selvä. Otetaan tuonne seuraava kuva käsittely ja lisätään sinne sitten tuo Color Range. Otetaan se parilla kuvalla. Eli aikaisemmin kun meillä on ollut tää sivelin ja säteittäinen ja asteittainen suodin, niin on voinut siellä sisällä sitten käyttää tätä väri aluetta tai valoisuusaluetta tai sitten syvyysaluettakin.
Itsellä tuo syvyysalue nyt ei näissä kuvissa ole sitä syvyystietoa, niin sitä nyt ei pysty esittelemään, mutta tämä värien ja valoisuuden sitten tämä alueen pystyy. Ja aloitetaan tuo color range nyt tässä kuvassa. Eli yksi napsu tänne. Tähän tulee taas aukeaa tämmöinen paneeli. Ja käytännössä pipetillä täällä merkataan sitten, että mikä alue halutaan. Jos vaikka tämä minua kiinnostaisi nyt tämä auringon keltainen hehku täällä, niin napsauttaisin tuonne. Niin kaikkialla, missä sitä samaa sävyä on, niin sitten se tulee valituksi. Ja täällä voi sitten sitä hieno säätää, että onko se miten tarkkareunainen, onko se miten tarkka just siitä poimitusta sävystä, vai onko se sitten vähän sallivampi. Esimerkiksi nyt, jos se on tuossa puolesvälissä suurin piirtein, niin tästä jää tämä poimimatta. Jos haluan sen lisätä sinne, niin voin painaa Shift-nappulan, eli vaihtopainikkeen pohjaa, ja napauttaa uudestaan. Niin saan lisättyä sinne useampia sävyjä. Valinnan voi myös tehdä niin, että pitää hiirenappia pohjassa ja vetää näin. Ja sitten kun näitä tarpeeksi lisää, niin sitten tulee ilmoitus, että 5 on maksimi. Eli ei sen enempää sitten. Ja kun napsauttaa sellainen, että ei ole se shifti pohjassa, niin sitten tavallaan se alkaa taas alusta. Ja aina yksi väri tulee valittua kerralla, jos ei sitä shiftiä pidä pohjassa. Mutta tällainen. Ja se tosiaan katsoo niitä värejä, mitä siinä on, ja niiden mukaan tekee sen valinnan. No, jätetään se tähän ja hypätään seuraavaan kuvaan ja käytetään vielä samaa color rangea, eli meidän tämmöinen, missä on vähän selkeämpiä nämä värihommelit. Niin nyt täällä create new mask ja color range, ja otetaan tuosta tuo punainen takki. Niin täältäkin löytyy punaista sitten, ja tuolta. Ja täältä tosiaan niin saa sitten sitä, jos vetää sen oikein tiukaksi, niin silloin se ainoastaan kelputtaa niitä tästä takista löytyviä sävyjä. Ja sieltä rupeaa tulee hanskaa mukaan ja sitten talon seinään ja niin poispäin. Aika selkeä juttu, ei tässä oikeastaan sen kummempaa. Hypätään seuraavaan kuvaan ja sitten otetaan se valoisuus. Otetaan täältä tämmöinen kuva ja create new mask ja luminance range. Tässä nyt on selkeästi näitä valoisuuseroja. Taas tulee pipetti käyttöön ja nyt jos haluan pelkästään tummia alueita, niin napsautan pipetille jotain tummaa kohtaa, niin se katsoo siitä sitten. Se mihin se pipetti osuu, niin se siitä muodostaa tavallaan sen valoisuusasteen ja tämä laatikko, mikä tänne aukeaa, kuvaa nyt sitä, että mitkä sieltä nyt tässä tapauksessa tummasta päästä, niin mitkä kaikki tummat valoisuusasteet on mukana. Ja sitten tämä, mikä tästä jatkuu, niin tämä on se liukuma tavallaan, että se sitten menee sellainen asteittain sinne. Eli näitäkin sävyjä tulee mukaan, mutta se maski on siinä sitten semmoinen läpinäkyvämpi tai heikompi. Jos tässä napsauttaa tämän luminanssikartan näkyviin, niin eli valoisuuskartan, niin tässä nyt näkee, ja sitten kun tätä lähtee siirtämään esimerkiksi tästä kolmiosta, niin tämä lähtee niin jatkamaan, eli se liukuma on niin isompi. Eli tulee mukaan myös niitä muita valoisuusasteita kuin tässä laatikon sisällä olevia, mutta se heikkenee tietysti se maskivaikutus sitten täällä päässä. Ja sitten taas kun vetää lähemmäs, niin saa tarkkareunaisemman. Jos se vetää tuohon laatikkoon kiinni, niin sitten tulee tämmöinen hyvin tarkka. Ja tämähän nyt on tietysti, jos vaikka taivasta valitsee, niin että ei se vaikka metsän ja taivaan välinen raja tuu kauhean kummalliseksi, niin tämä on niin kuin sellainen hyvä. Ja tässä jos me painaisin invert, niin sitten tapahtuisi just tämä käänteinen valinta. Ja taas pipetti toimii niin, että jos napsautan yhden kerran, enkä vie mitään pohjassa, niin se sitten napsauttaa, niin kuin vaihtaa sen. Ja nyt ollaan täällä kirkkaassa päässä. Täältäkin voi sitä laatikkoa kasvattaa. Mutta siis kaikki, mitkä on laatikon sisällä, niin ne valoisuusasteet tulee poimittua mukaan ja sitten tämä liukuma tänne näin, niin sieltä sitten heikkenee sitä mukaan, miten saa semmoisen pehmeän siihen sen maskin rajan tehtyä. Ja mitä kauempana tämä reuna on tuosta jommasta kummasta reunasta, niin sitä pehmeämpi se sitten tietysti on. Jos otetaan täältä joku keskisävy, niin tämä laatikkokin hyppää keskelle ja sitten täällä on niinku kummallakin puolella tätä liukumaa. Lienee selvä. Otetaan tuon nyt tuo pois ja
ihastellaan tätä vihreää pilveä tässä. Eli nyt on käyty läpi nämä, mitä maskeja voi automaattisesti valita. Ja nyt mennään sitten vähän edistykseen. No niin, nyt ollaan käyty läpi kaikki nämä, mitä nyt erilaisia maskeja voi suoraan valita, mutta nyt mennään sitten vähän edistyksellisempiin juttuihin, eli lähdetään katsoa sitten, miten näitä maskeja voi vaikka korjata, jos esimerkiksi se hahmovalinta ei onnistu, ja käydään muita toimintoja läpi tässä. Aloitetaan kuitenkin tämän ikkunan läpikäynniltä, eli nytkin kun minulla on tässä useampi maski, niin, ja kun sen ensimmäisen maskinkin sinne lisää, niin tähän tulee tämmöinen ikkuna. Tämä on tämmöinen leijuva ikkuna, eli tätä voi täältä siirrellä. Ja jos nyt tämmöiset leijuvat ikkunat häiritsee mieltä, niin tästä voi ottaa kiinni ja raahata sen tänne paneeliin myös. Silloin se kiinnittyy tähän näin ja siihen valittuun maskiin liittyvät työkalut ja mahdollisuudet aukeaa sitten sen alapuolelle. Jos maskeja ei ole yhtä kuvaa kohti kauhean montaa, niin sitten tämä homma toimii näinkin. Mutta itse on tykästynyt, että se voisi olla niinku tuossa ihan omana. Ikkunan kokoa ei voi muuttaa muuta kuin niin, että tästä nuolesta napsauttamalla saataisiin tämmöisen miniatyyri-ikkunan, joka sitten pitää ne toiminnot siellä, mutta joutuu sitten vähän niin kuin tietämään, että mitä nämä ikinä tarkoittaakin. Yleensä pidän sitä tässä. Ja tämähän näkyy siis vaan silloin, kun on tämä maskityökalu avattu. No mitä täällä ikkunassa voi sitten tehdä? Niin ensimmäinen on tietysti tämä, että haluaako sen maskin olevan näkyvissä vai ei. Yleensä itse toimin niin, että teen aika tarkkaan sen maskin, nyt vaikka tämä maski. Sitten kun se on niin kuin valmis se maski, niin sitten otan tämän pois päältä ja sitten lähden säätämään. Tehdään tämmöinen dramaattinen taivas. Eli se on niin kuin itsellä se työjärjestys. Ensin maskikunto ja sitten lähdetään säätämään. Ja silloin otan tämän pois näkyvistä. Nythän tämä on semmoinen, vaikka otan tämän pois päältä ja hyppään seuraavan maskin, niin se taas laittaa sen valinnan siihen. No se johtuu siitä, että täällä on tämmöinen asetus kolmesta pisteestä löytyy, kun automatically toggle overlay. Eli automaattisesti se valinta päälle. Eli jos otan sen pois, niin nyt se ei sitten siellä ole muuta kuin silloin aina on ja off. Eli tämä on niin kuin tavallaan se perinteisempi tapa. En tiedä, itse tykkään tuosta. Tehkää itse sitten päätökset, että onko se hyvä vai ei. Ja toinen sitten tällä ikkunalla tulee tehtyä on se, että aikaisemminhan tätä maskin väriä pystyy laittamaan, kun shiftiä ja O-kirjainta paino, niin pystyy vaihtamaan, niin kuin nyt teki. Siellä on valkoista ja mustaa ja punaista ja vihreätä. Toimii ihan kivasti Shift ja O-kirjain. Pelkkä O-kirjainhan laittaa tuon päälle tai piiloon. Nyt meillä on valkoinen maski, se ei oikeastaan näy, eikä onko nuo muut kaverit hyviä, niin tässä on tämä väriikkuna, niin nyt voit laittaa minkä tahansa värin siihen sitten. Laitetaan vaikka oranssi tuolta noin ja täältä kun poimii jonkun värin, niin se tulee tänne sitten mukaan. Ja täältä voi sitten myös, että kuinka peittävä se maski on. Sitä sää. Mitä muuta tässä ikkunassa voi säätää, niin on se, että minkä alueen se maski peittää. Peittääkö se sen alueen, missä se muutos tulee olemaan, vai peittääkö se sen toisen alueen? Ja nyt vähän miten tämä tulkitsee tätä maskia, niin voisi ajatella jopa niin, että Photoshopissa on just päinvastoin. Mutta täällä Lightroomissa niin yleensä aina se alue, minne halutaan se muutos, niin se on värjätty. Mutta tuolla pystyy siihen vaikuttamaan. Ja tosiaan se läpinäkyvyys siinä sitten, tai peittävyys oikeastaan. Sitten täällä on tämmöinen overlay mode. Normaali on tämä color overlay, mutta sitten täällä on myös tämmöinen, että maski on värillinen, mutta kuva muutetaan mustavalkoiseksi. Ja sekin auttaa meitä jo hahmottaa, että tämä taivaan valinta, mikä tässä tehtiin aikaisemmin, niin, ja taivaan valinnaksi meitä tunnistan siitä, että täällä on tämmöinen kuvake, mikä kuvaa, että nyt tässä on käytetty taivaan valinta. Niin se on pikkasen mennyt tänne metsän päälle, mutta tässä color overlay, niin siinä se ei niin huomaa. Ja sitten tietysti jos olisi vaikka vihreä, niin se huomaisi vielä huonommin. Mutta tosiaan, niin taitaisi tuommoinen kiva väri sieltä. Mutta täällä on tämmöiset hyvät vaihtoehdot, jos sitten pitää oikein hieno säätää sitä maskia, niin nämä
osa on sitten aika kiva. Tässä esimerkiksi kuva, niin se maskin alueella on värillinen ja muuten mustavalkoinen. Tai sitten maskin alue kuva on normaali ja muuten musta. Tai sitten muuten valkoinen. Tai sitten ihan tämä mustavalkoinen. Ja tässä, tätä tulee käyttöä jonkun verran, koska tässä näkee aika hienosti sen, että nyt pitäisi valkoinen alue on se maski ja musta on se sitten taas se ei-maski. Eli ei, se alue, mihin ei vaikutus ylety, niin täälläkin pystyy sitten katsomaan. Tämä on aika kiva itse asiassa tämä White on Black. Just siihen hienosäätämiseen. Niin kuin tuossa totesinkin, niin itse tykkään tehdä niin, että en sen maskin niin kuin vimpan päälle ja sitten lähden vasta noita säätöjuttuja tuolta pyörittelemään. Tai eipä niitä hirveästi pyöritellä vedellä. Jees. Mutta täältä sitten ihan oman mielen mukaan. Tämä sama overlay mode löytyy täältä vasemmasta lakulmasta. Ja löytyy myös noista kolmesta pisteestä täältä nämä ylimmät. Eli tämä ihan, että mikä aina ei tuota väriikkunaa tuo avattu, niin sitten tämä on aika näppärä tapa vaihtaa tätä hommaa. Tässä ei sen kummallisempaa. Mitä tuot vasemmasta alakulmasta löytyy muuta, niin on se, että jos otetaan täältä nyt vaikka semmoinen kuva, missä on useampi maski. Koskikara, tervetuloa. Jees. Täällä on useampi maski, niin näitähän sanotaan pinneiksi. Ja sitten kun napsauttaa, tai täältä napsauttaa, niin tänne tulee näitä työkaluja. Niin se, että miten nämä näkyy, niin täällä on tämä Show Edit Pins. Niin täältä voi sitten niihin vaikuttaa. Nyt se on automaattisella tilalla, tai sitten, että näkyy aina. Tai sitten vaan se valittu. Ja nyt kun täältäkin pystyy valitsemaan niitä, niin tämäkin toimii aika kivasti. Eli kun täältä voit kuitenkin valita sen, niin ei tarvitse niiden muiden maskin olla siinä häiritsemässä sitten. Jees, olkoon nyt tuossa autotilassa. Ja tarkoittaa sitä, että kun me siirryn pois täältä, niin se ne häviää se pinni tai sitten ne työkalut. Myös täältä kolmesta pisteestä voi laittaa tämän Show Pins and Tools, niin täällä on nämä samat hommat. Ja sitten, että haluuko, että näkyy myös ne ei valittujen maskien pinnit, niin se on tuolla sitten päällä. Ehkä sen tästä nyt pystyy demoamaan, mutta näitä voi sitten napsutella. Täällähän on myös sitten tämä Color Overlay setting, niin saa vaan sitten tämän ikkunan taas täällä, mikä on myös raahatavissa eri paikoissa. No mitä muuta tässä ikkunassa sitten on, niin täällä tosiaan aina kun maskin napsauttaa, niin joissain tilanteissa niin täällä on sitten, tai täältä löytyy niinku tämmöisiä alimaskeja. Eli tuossa puhuinkin, että jos lähtee korjaamaan vaikka jotain, otetaan tuo ensimmäinen kuva tuolta, niin jos lähtee korjaamaan jotain tehtyä maskia, vaikka tämä hahmonvalinta, niin. Silloin se oikeastaan lähtee tämmöisten alimaskin avulla. Tänne tulee tämmöisiä painikkeita. Mennään niihin kohta. Näytän vielä pikkasen toimintoja tästä näin. Ja nyt esimerkiksi tässä, niin jotta tämä maski-ikkuna olisi mahdollisimman tehokas, niin suosittelen nimeämään näitä maskeja. Ja tuplaklikkaamalla maskia, niin tuosta nimen kohdalta niin saa tänne laitettua. Se laitetaan tähän tyyppi. OK. Nyt tämä maskin nimi on tyyppi. Myös näitä alimaskeja voi täältä valita. Ja laitetaan tähän automaattinen valinta. Pitkä nimi, mutta se kuvaa sitä, että käytin vain tätä hahmon tunnistusta, niin automaattinen valinta. Ja se on ihan näppärä. Mitä muuta voi tehdä, niin täältä kolmesta pisteestä saa myös uudelleen nimettyä. Täältä löytyy myös tämmöinen intersect. Mennään siihenkin videon loppupuolella. Täältä voi tuplata tämän maskin, eli kloonata. Eli jos otan vaikka tästä tuplan, niin tänne tulee toinen ihan vastaava. Ja sitten tietysti täältä kun lähtee tätä kyseistä maskia nyt editoimaan, niin tuolla näkyy tuo sivellin. Niin jos otan tästä sivellimestä kiinni, niin voin lähteä niin kuin siirtelemään tätä. Ja siirtäessäkin se muistaa ne. Kyllä, täälläkin kun käytin automaskia, niin se sitten tuppaa vähän
jättämään valitsematta sitten niitä, mitkä ei siihen automaskiin oikein enää sovi. Mutta sama tuota taivasta kieli voi tuosta kuvakkeesta sitten, sitä sitten siirrellä. No, tässä taivaassa se tietysti, kun se nyt on itsepintaisesti tuo taivaan valinta, niin se ei nyt hirveästi siitä siirry. Mutta siis tuplaaminen onnistuu. Poistaminen tietysti onnistuu, voi poistaa myös kaikki maskit. Kaikki maskit voi poistaa myös tota, täältä. Delete all mask tekee ihan saman kuin täällä. Ja voi myös piilottaa. Eli jos haluaa vaikka katsoa, että onko se maskin vaikutus hyvä. Jos me vaikka tänne nyt tähän maskiin teen vaikka tämmöisen aukon verran korjaan valoisuutta, niin täältä voi sitten ihmetellä, että oliko se nyt hyvä vai ei. Ja sitten tietysti overlay pois. Ja tuossakin, kun nyt se on valittuna, niin jos me lähdetään tekemään muutoksia, niin se ottaakin automaattisesti sen pois päältä, niin se ei tarvi niinku itse sitä napsauttaa pois ja lähteä sitten säätämään. Koska sitä on aika hankala nähdä sitä muutosta, jos tota, siinä on se väri päällä. Näinhän se menee. Mutta tosiaan maskeja voi nimetä, alimaskeja voi nimetä. Alimaskeja tarvii sitten tämän päämaskin muokkaamiseen ja muodostamiseen. Piilottaa voi maskeja ja sitten tietysti poistaa. Jees. Hyvä. No nyt on aika lailla käyty nuo ikkunat ja muut valinnat, niin mennään eteenpäin. Eli nyt vuorossa sitten maskien yhdistäminen. Eli laitetaan tämmönen, muodostaa tämmönen ikään kuin päämaski niin muutamasta alimaskista. Ja otetaan vaikka täältä tämä talvinen kuva. Ja nyt lähdetään sitten yhdistämään maskeja. Se mitä itse kaipaisin tähän näin, että täältä voisi valita useamman maskin, päämaskin ja yhdistää niitä, mutta sitä nyt ei ole vielä, ehkä se on tulossa. Mutta lähden nyt tekemään sellaista, että tota, haluan, että tässä on tämä takki valittuna, mutta ei muuta. Tai tehdäänpä niin päin, että haluan, että joo. Ei oteta vaan yhdistää maskeja, niin otetaan tämä takki ja sitten lisätään siihen vaikkapa nämä housut. Ja tota, nyt kun täältä valitsen tämän, missä tämä valmiiksi on, ja napsautan uudestaan, että tuohon aukeaa tuo, niin täällä on tämmöinen add-nappula. Eli lähden lisäämään nyt siihen. Ja silloin kun me lähden lisäämään tähän maskiin, eli se mitä lisätään, niin se sitten muodostuu tavallaan päämaskiksi. Ja tänne alimaskit jää jokainen niin kuin omaksi. Ja se helpottaa tietysti maskien myöhemmin muokkaamista. Ja haluan lisätä siihen nuo housut. Ja voisin käyttää tätä color rangea, mutta täällä on aika paljon samoja sävyjä, niin sitten siinä tulisi valittu aika paljon, niin lähden nyt ihan siveltimellä tekemään sen. No niin kuin esimerkin vuoksi. Ja silloin kun me napsautin sitä sivellintä, niin tänne tuli tämmöinen uusi maski. Siinä ei ole vielä mitään, siinä on kolmio, ei ole vielä mitään tehty, mutta sitten kun lähden täältä maalailemaan, niin sittenhän se lähtee sitä valintaa tekemään. Ja automaski kun on päällä, niin tämän pitäisi sujua aika näppärästi. Otetaan tuosta tuokin. Housut mukaan. Jees. Ja täältä laitan plussille, niin tuplaklikkaan sitä laitan siihen, että housut. Tuo kuvake tuossa edessä kertookin, että se on siveltimellä tehty se valinta. Ja täällä on käytetty tätä värijuttua, niin laitan täältä nyt vaikka, että punainen. Ja nämä kaksi maskia, alimaskia, nyt muodostaa tämän päämaskin. Näppärä. No nyt jos tosiaan tilanne olisi se, että haluaisin pelkästään tähän nyt sen maskin, ja täällä on kaikkea ylimääräistäkin, niin katsotaan seuraavaksi, miten saa sitten poistettua asioita maskista. Eli siirrytään eteenpäin. Taas avaan tämän, ja sitten subtract, eli vähennetään jotakin. Mitä vähennetään? No taas siveltimellä saadaan parasta tulosta aikaiseksi. Napsautus siihen, ja annan vielä, no en anna nimeä vielä, kun pitää jotain tehdä, sitä ei pääse nimeämään. Niin nyt tosiaan vähennys on päällä, eli täällä se on niin kuin lisäyssiveli, mutta lisätään sitä vähentävää maskia, niin se on ihan ymmärrettävä. Eli tästä maalailen ton pois, otan automaskin pois, koska
Muuten se käy vähän turhan työläksi. Ton haluan pois. Jees. Ja sitten täältä tätä pois. Ja nyt, miksi tuo ei tuosta häviä, niin johtuu siitä, että nyt tässä maskissa, mistä me on poistamassa, niin kun se on tehty sillä aikaisemmin, niin me on ikään kuin väärässä maskissa nyt. Eli tässä maskissa ei ole näitä lapasia valittuna tai tätä lapasta, niin se ei sen takia ota pois. Eli jos tosiaan niin täältä katsoo ja nyt, jotta näkisi, niin kuin, että mitkä tähän maskiin liittyy, niin minäpäs piilotan nämä muut maskit ja otan täältä vielä sitten tämän White on Black. Niin tässä on niin kuin tämän nyt valitun maskin juttu. Tuollakin on näköjään tuo keppi tullut vähän valittu, niin minä voisin sitä poistaa, niin minä täältä uudestaan valitsen tämän miinusmerkkisen siveltimen, eli tuohon napsu ja sitten minä voin täältä poistaa. Eli tässä kohtaa se on mustavalkoinen aika hyvä. Ja samalla huomaan myös, että täällä on sellaisia alueet jäänyt valitsematta, mitkä pitäisi olla valittuna. Niin me voin nyt tähän siveltimeen valita tai vaihtaa täällä ja sitten vaan maalata lisää. No automaski olisi kannattanut olla päällä, eli kumotaan tuo. Otetaan automaski päälle ja kokeillaan sitten uudestaan. Tulee vähän parempi lopputulos. Eli silloin kannattaa tätä mallia, että miten se maski sulle näytetään, niin muuttaa, jos tämmöistä hienosäätöä joutuu tekemään. Mutta tosiaan niin tämä, kun on eri maskissa, eri päämaskissa, eli tässä, niin silloin mä en pysty, niinku, voin tästä poistaa, mutta kun tässä kyseisessä maskissa ei ole mitään. Eli nämä kaikki alimaskit, mitkä täällä on, jos me pientotaan hiirtä tuossa päällä, niin se aina näyttää justiinsa sen kyseisen maskin. Niin nämä muodostaa sitten joko vähentäen tai lisäten tämän kokonaisen maskin. Se on niinku tämä jutun juuri. No sitten tähän lisäämisen ja vähentämisen lisäksi on vielä sitten semmoinen leikkaava maski, Intersect. Katsotaan se ihan eri kuvalla. Otetaan vaikkapa täältä tämmöinen rantanäkymä. Ja nyt sitten, jos katsotaan, niin tänne on lisännyt aikaisemmin tämän maskin, lineaarisen maskin. Ja jos ajatellaan vaikka semmoista tilannetta, että nostetaan vähän tuota maskia noin. Että haluaisin tämän lineaarisen maskin, joo, vaikka näin. Mutta haluaisin vaan sille alueelle, mikä on tätä levää. Ja levää on tuommoista vihreätä. Minä voin nyt tehdä semmoisen leikkauksen, eli teen vaikka sillä värialueen valinnalla niin sen vihreän. Ja tällä leikkauksella saa sitten tavallaan tehtyä semmoisen maskin, missä kun kaksi maskia peittää, niin kuin, ja niin ne molempien ehdot toteutuu. Eli nyt mennään vähän niin kuin tuonne Boolean algebraan. Niin kun niitä molempien ehdot toteutuu, niin sitten se jää niin kuin jäljelle. Ja se on tietysti tässä aika näppärä. Mä otan nyt esimerkiksi tästä tosiaan niin tämän lineaarisen maskin. Se olisi niin kuin vaikka näin. Ja haluan siitä vaan, että nämä vihreät alueet tästä on mukana. Niin kun täältä napsautan, täällä näkyykin tämä lineaarinen valinta. Tuot kolme pisteen, tämä on tämmöinen Intersect Mask Width. Ja täältä voisi ottaa vaikka Color Range. Tai sitten mä voin tehdä niin, että kun tässä on nämä kaksi nappulaa, jos painan Option tai Alt-nappulan pohjaa, niin tänne tulee tämmöinen Intersect-nappula. Napsautan sitä. Ja tämä on sitten vähän kuvaavampi. Nyt laskin jo napin irti, kun sain tämän valikon tähän. Niin otetaan vaikka tuo Color Range. Ja sitten taas odottaa, että jotain tekisin, eli pipetillä poimisin. Ja jos painan O-kirjainta, niin saan tämän maskin pois, niin näen, että mikä täällä on se vihreä. Ja tuossa on esimerkiksi, jos menen hiiren pohjassa, niin saan valittua vähän useamman värisämyn. Noin. Ja sitten kun kattelee, niin nyt tämä värialue on tämä. Lineaari gradient koskee tuota aluetta. Eli väri ja lineaarinen. Ja nämä tosiaan nyt keskenään muodostaa sitten tämän alueen. No nyt voisin vielä sellainen, että otan tämän color rangein ja teen siitä vielä tarkempi reunasen, niin huomaatte, että täältä lähtee pois sitä maskia. Eli hiekka ei tule juurikaan valittua.
Noin. Eli nyt mulla on sitten tämmönen maski. Otetaan täältäkin nyt tää White on Black. Niin. Tuossa on siis nyt näiden tämän maskin, nyt se näkyy aika hyvin, mikä on värin mukaan tehty, väripoiminnan mukaan tehty maski. Ja sitten tämä asteittainen, niin sen mukaan, ja nyt näiden molempien leikkaus, eli tämä maski oli tämän näköinen, tämä maski oli tämän näköinen, ja kun ne leikataan, eli missä kumpikin vaikuttaa, niin se on se lopputulos. Ja nyt tällä saa sitten näppärästi, otetaan takaisin tuohon, niin jos haluan tehdä sit oikein dramaattisen rannan, niin sitten tietysti lähden täältä lisäämään sitten tämmöisiä toimintoja, mitkä saa siitä oikein tuommoisen tehtyä. Se sitten asteittain sitten muuttuu tuolla. Eli maskeja voi olla monia yhdessä kuvassa. Otetaan kissu taas kehiin. Ja sitten tietysti maskeen nimeminen helpottaa. Ja tässäkin kun on tuo pallo liikaa, niin voisin täältä sitten vähentää. Otetaan vaikka tuo radiali. Tuosta noin. Se vähennetään siitä ja tehdään oikein tarkkareunainen. Ja tuosta onhan tuommoinen. Ja tässä oikeastaan näissä uusissa ominaisuuksissa niin kyseessä onkin se, että oppii sitten niinku yhdistämään näitä eri maskeja sopivasti ja sen mukaan sitten on ehkä jopa nopeampi, tai onkin nopeampi sit saada semmoisia mukavia valintoja. Jos otan vielä esimerkiksi ton, missäs mulla oli se hieno, kaikkihan nämä on hienoja, mutta nyt on hävinnyt tuo. Eli tämmöisessä kuvassa, missä usein halusin valita pelkästään tämän metsän täältä, niin ennen vanhan niin sanotusti, niin piti vaikka tehdä liukuva asteittainen maski ja sitten ottaa vaikka valoisuus valinnalla siitä ja sai sitten tämän. Mutta nyt esimerkiksi voisi tehdä vaikkapa näin, että valitaan tuota sivelin ja maalailen sitten. No miksei nyt automaskiakin voisi käyttää. Eli nyt sekin, että näin ja sitten ollaan tällainen suurpiirteinen. Ja nyt jos haluan sitten, että tosiaan ollaan niin aika tarkasti sitten, ettei tule mitään tämmöisiä, niin voisin sitten tästä vähentää tai sitten tosiaan niin käyttää tuolta ja leikata sitten vaikka tämän valoisuuden suhteen ja täältä poimia sitten sopiva valoisuus ja sitten täältä lähteä tekemään sitä reunaa sieltä näkyviksi. Ja näitä yhdistelemällä sitten saa. No tuolla on tuommoinen hankala kohta, se olisi ehkä värialueella toiminut paremmin. Otetaan vielä se väri siihen mukaan. Niin saadaan sekin pois. Ja tässäkin minulla on nyt niin kuin monta muodostaa tämän näin. Ja shiftillä otetaan tuostakin väriä mukaan. Ja niin jotenkin kuitenkin luulen, että kun tämän harjoittelee, niin tämä on niin kuin aika kivasti sitten rupeaa niin kuin toimimaan. Ja nopeuttaa tosiaan hommaa. Laitetaan sinne vähän valoitusta lisää. Ja klaritia, niin saadaan tuollaista hauskan näköistä. Mutta niin kuin aina ennenkin, niin mitä paremmin tekee sen maskin, niin sitä parempi on se lopputulos. Mut joo. Yhteenveto vielä lyhyesti. Eli, ja pari juttua, mitkä en ole maininnut. Eli uutena oli tämä hahmonvalinta ja taivaanvalinta. Ja sitten vanhat tutut, mutta nyt te tosiaan värin mukaan ja valoisuuden mukaan ja syvyyden mukaan, niin voi valita myös pelkästään, ei tarvita mitään muuta maskia siihen sinällään pohjalle, vaan voi aloittaa täältä, mikä on hyvä juttu. Ja sitten mitä täällä on, mitä en ole ehkä maininnut vielä, niin ainakaan muista maininneen, niin on tämä Reset Sliders Automatically. Eli aikaisemmin, jos täällä teki säätöjä, niin kuin tässä on tehty, niin jos hyppään johonkin toiseen kuvaan tai teen uuden maskin, niin otetaan nyt vaikka tuo radial tuohon, niin ne on taas nollassa, koska täällä on tämä. Eli aikaisemmin aina ne oli sitten siinä kohtaa, mitkä oli jäänyt edelliseltä, niin
se ainakin itseäni häiritsi, aina aloitin sillä, että tuplaklikkasin ne pois. No vanhat tutut jutut täältä löytyy, niin kuin aina ennenkin. Eli jos nyt tähän haluaisin vaikkapa kesäinen taivas, mikä on oma tehty säätö, niin sitten se sen alueen tekee kesäiseksi taivaaksi. Ei ehkä toimi ihan tossa. Tai sitten vähän valoisuutta lisää ja niin poispäin. No ehkä tämä maskikaan nyt on tähän niin hyvä, mutta täällä on nämä vanhat tutut ja uusia voi tallentaa, niin kuin ennenkin. Tässä ei ole mitään uutta. Ja samalta sitten tietysti tämä kolmio täällä, että jos haluaa niin kuin vähemmän tätä, tai ei ole tilaa, niin tuolla voi sitten kasata. Ja maskit pystyy tosiaan nimeämään, täältä pystyy nimeämään, tai sitten tuplaklikkaamalla voi piilotella tuolta aina näytöstä pois, tai sitten voi kaikkien maskien vaikutus, missä meillä oli semmoinen, no nyt ei ollut oikein semmoista, mutta täällä on tosiaan tämä on-off-painike, eli kaikki maskit pois käytöstä, tai sitten kaikki päälle. Ja tämän tosiaan pystyy laittamaan tuonne myös paneeliksi, jos se miellyttää enemmän, tai sitten se voi raahata vaikka tänne vasempaan reunaan. Itse tykkään, että se on tuossa. Väriä pystyy vaihtamaan, mikä olisi semmoinen kiva. Sinistä en olekaan käyttänyt koskaan. Ja sitten voi vielä laittaa sen, että onko se nyt se alue, mihin se vaikutus tulee, vai sitten se, mikä jää ikään kuin rauhaan. Ja sitten oli nämä monet eri vaihtoehdot, miten sitä voi tarkastella sitä kuvaa. Eli paljon uutta, paljon tuttua, paljon vanhaa. Logiikka, miten maskit toimii, on sama kuin aina ennenkin. Eli tämän aika nopeasti ottaa kyllä haltuun. Se, mikä itseäni just miellyttää ehkä eniten, on just se, että kun täällä tosiaan niin aika hyvin tunnistaa nämä hahmot, niin jos antaisi vaikka tuo talvinen kuva, poistan nyt kaikki maskit täältä aluksi, että aloitetaan ikään kuin nollasta ja otetaan tämä auki valmiiksi, eli tehdään sitä hahmonvalinta. Ja täältä laitetaan tämä perus. Niin se, mikä tässä minusta on nyt kivaa, niin täältä kun voi ottaa tämän invert, niin nyt se maski vaikuttaakin tähän taustaan. Ja nyt ne voi täällä sitten tehdä semmoista, mikä saa sitten nuo hahmot niin kuin ponsahtamaan paremmin, vaikka saturaatio pois. Niin tää on niinku, on kiva. Kiva, tykkään kyllä. Tekstuurit pois ja clarity pois. Mitäs me vielä? Tehdään tästä tämmönen ylivalottunut tästä taustalta, niin saadaan tämmönen taidepläjäys aikaiseksi, eiks niin? Noin, tehdään sit oikein pehmeä. Pehmeä tommonen. Niin kyllä nyt erottuu. Jees. No hyvä. Eli semmonen yhteenveto tähän loppuun. Jos nyt kävi niin, että jotain unohdin mainita, niin laittakaa ihmeessä kommenttiin. Jos tykkäsitte tästä videosta, niin tykkätkää videosta. Ja tietysti kanavakin on kiva, jos tilaatte. Se olisi oikein ihanaa suorastaan. Mutta tosiaan itse tykkään näistä uusista maskihommista. Tämä ikkuna on näppärä, koska nyt jos palaan johonkin kuvaan, missä on paljon näitä maskeja ollut. Ja vaikka olisin aikaisemminkin tehnyt, nyt esimerkiksi kun tämä lintu nyt tuli valittua täällä aika kivasti, niin tämä maski on niinku tarpeeton. Voin sen vaikka piilottaa, jos sen haluaa vielä poistaa. Ja nyt tehdä sitten tällä näitä säätöjä, niin saa niinku. Kyllä mä niinku tykkään. On helppo palata myöhemmin niinku tähän. Ja sitten jos kun vielä antaa niille nimeksi, niin sitten on helppo sieltä sitten ottaa. Olen ihan niinku mielissäni tästä uudistuksesta. Jees. No se tällä kertaa, video oli pitkä, mutta niin kuin sanoin, niin aikaleimoilla pääsee sitten sopivasti siihen kohtaan, minkä halusin. Jos tosiaan unohdin jotakin, niin heittäkää kommenttia ja korjataan tilanne. Seuraavana suunnitelmissa on sitten vähän tehdä pientä videoa näistä preseteistä, mitä tänne on tullut. Ja sitten ei nyt kauhean pitkään video varmastuu, mutta hyvä näinkin on käydä sillä ihan läpi. Niitä on tullut taas tosiaan tämän versio 11 mukana uusia. Niihin sitten seuraavassa videossa. Jees. Ei muuta kuin
oikein hyvää maskailua tänne marraskuulle ja sitten seuraava video pariin. Kiitti ja moi.